Ei saa heittää. Ja aina taistelee vaan. Eli kaikista muista lohkoista on selvillä jo tuo 1 ja 2 ja niiden sijoituksetkin, paitsi A-lohkossa. Siellä on kaikki auki. Taas heitto. Eli kentällä numero 2, 15.30 FC Sexalo vastaan Vilsis. Ja kentällä 3, se oli se Kuuksokoneen kenttä siellä. Kepa 07 vastaan Team Neomatrix. Sitten haetaan tuonne ykköskentälle Yritä Kuikkia, FC Poran vastustaja ja neloskentälle SC Hardcorelle vastustaja. Näytä niille! Hyvä Mara! Pistä! Kassa! Vaihtaa! Tää on kyllä sähläkin